No joo, siinä nauriskeltiin pelin jälkeen, just kun oli pitkä vaihto ja, tai suht pitkä vaihto ja mä ajattelin sitten, että mä vaihtoin siinä jossain vaiheessa, mutta sitten huomasinkin, että tuota kellossa oli vaan 10 sekuntia jäljellä, niin mä mietin, että en mä nyt voi mennä vaihtoon, että nyt mä menen vielä kerran hyökkäämään, että mä näen, että mä että saa hyvin kiekoja ja oli hallussa, niin mä mietin, että nyt jää vaihto menee pois ja mä lähden sitten hyökkäämään siinä. Siinä sain sitten uudemman syötön sitten määtältä ja pääsin hyvin haastaa lähelle ja viemään sitten maali. No on se kiva, että totta kai aina tulee parempi hetki ja sitten huonompi hetki, mutta se, että nyt pystyy sitten aina nousta vahvempaan takaisin niistä hetkistä, kun aina ei kulje samalla lailla, mutta totta kai mä koitan vaan jatkaa siihen, mihin jäin ja koko ajan koittaa vielä parantaa. No on sitä jonkun verran viesti ei kyllä tullut, että kännykkä pärisee siinä, mutta totta kai mä koitan vaan pelaa mahdollisimman hyvin ja auttaa joukkueet voittaa, että kuitenkin meidän tavoite on voittaa pelejä tästä eteenpäin, niin pelkkiä kovia pelejä jälleen. No totta kai Kanada aina Kanada, että niillä on aina hyvä joukko jaloilla, vaikka siellä ei olisikaan ainoa supertähtiä, että ne on aina vaarallisia ja tulee hyvällä joukkueella, mutta kyllä tässä turnauksen aikana on huomannut sen, että kaikkien maat on tosi hyviä, että en sellainen sen jälkeen, kun ollaan pelattu muita maita vastaan, niin en osaa kyllä nähdä sen, että miksi pelit on niin tiukkoja, että kyllä nuo pienemmät maatkin, ne on tosi hyvin joukkuetta ja pelaa kyllä tosi kurialaisesti. No totta kai kauden alusta niin pitkä aika sitten tämä paikka, että en pystynyt miettimään niin pitkälle, että mä oon kyllä semmoinen ihminen, että mä menen enemmän päivä kerrallaan ja koitan aina keskittyä sitten seuraavaa peliä ja mennä niin kuin sitten aina hetki kerralla, eten en tykkää miettiä liikaa eteenpäin ja totta kai nyt kun ollaan tässä, niin koetan tehdä parhaani joka kerta kun on peli ja joka kerta kun on jäällä.